ajateltiin, että ehkä nyt olisi korkein aika vähän jakaa kaikkea, mitä me ollaan nähty ja koettu nyt tässä. Koska tää on alkanut pikkuhiljaa käydä aika sietämättömäksi. Ei oikein enää etäis pysyä perässä, mitä kaikkea outoa on tapahtunut. Me katsottiin aluksi, että jos me vaan onnistuttais sivuttaa ne kaikki oudot jutut. Et ne on ollut vaan sattumia. Unohtuu ja painuu taustalle, mut meistä nyt jotenkin tuntuu, että joku tai jokin asia nyt haluaa tulla esiin tai kuulluksi tai huomatuksi. Että homma on pakko alkaa vähän selvittää enempi. Mutta tämä on aika vaikeaa meille, koska tähän liittyy nyt tietynlainen tämmöinen tunnepitoinen kynnys. Me nimittäin, kun me käytiin läpi noita meidän materiaaleja, niin me nähtiin siellä yksi tämmönen tutun näköinen hahmo, jonka ei enää pitäisi olla elossa. Nimittäin niissä videoissa tässä viimeisimmässä materiaalissa, mitä me koettiin, niin näkyy meidän vanha lukiokaveri Hilja. Ja se kuoli 4 vuotta sitten. Me siis tutustuttiin Hiljaan, kun me aloitettiin lukiossa 2005. Samassa lukiossa Helsingissä. Ja sit siellä tosiaan tutustuttiin me kolme ja Hilja. Meistä tuli tosi semmonen niinku tiivis sitten vuosien mittaan semmoinen tiivis kaveriporukka, että oltiin niin kuin aina nelistä, että olihan siinä jotain muitakin ihmisiä, mutta aina se oli enemmänkin just me 4, kun sitten mentiin tekemään jotain asioita. Joo, me oltiin silloin, just että Hilja oli ensin yksin jossain aina käytävillä. Niin sitten mä ajattelin, että se näytti ihan sellaiset mukavat tyypiltä. Sitten menin juttelemaan sille. Niin sitten mä sain siitä kaverin. Ja sitten me lopulta myös ystävyhtyttiin näihin. Tosissaan oltiin sitten aika tiiviisti sen jälkeen. Onko ollut jo aika. Sitten me valmistuttiin 2008 keväällä, kesällä, kesän puoleltahan se on. Sitten vuosi sen jälkeen niin Hilja joutui semmoiseen auto-onnettomuuteen, jossa Hilja sitten niinku menehtyi. Se oli just joskus, just niinku jos tähän aikaan niinku syyskuussa, kun illat alkaa niinku menee pimeäksi ja ei ole kenelläkään vielä mitään heijastimia tällaisia kauheasti. Ja on kosteita ja märkää ja lehtiä tippuu puista niin, että on paskat vajonkelit. Niin ei se ollut Hiljan vika. Eihän sitä silloin edes halunnut niinku uskoa, mutta silloin kun se tapahtui. Se tuntui jotenkin niinku, normaalisti näkee, tiiäks, joka päivä näkee sen ihmisen. Näkee aina niin kuin laittaa puhua jossain netissä ja laittaa tekstariin ja soittaa ja hengaa sitten jossain. Ja sitä ei vaan ole enää sitä ihmistä. Et sä et voi niin kuin, sä et voi enää ottaa siihen mitään yhteyttä ja se vaan niin kuin katoaa lopullisesti.
Mutta mekään ei oltu niin kauheasti yhteyksissä enää sen jälkeen, kun Hilja kuoli. Se rikko kyllä vähän. Että jotenkin ainakin musta tuntuu, että oli vähän helpompi hengittää ja olla silleen vähän jossain muussa porukassa, kun ei ollut semmoista yhteistä niin semmoista surua ja ahdistusta koko ajan. Että... Tuntuu aina siltä, että joku asia puuttuu. Niin joku puuttuu ja sitten aina jotenkin jos puhuttiin, niin sitten se jotenkin aina vähän meni silleen hiljaan se keskustelu. Ja sitten se tuntui vaan niin kirjallisesti kuolevan se homma siinä käsiin. Niin sitten me otettiin vähän semmoista väliaikaa happea. Ja nyt sitten mehän oltiin niinku karamuutti pois niinku eri paikkakunnalle kokonaan. Niin, no kun mä olin hiljan kaala seisin lukion jälkeen. Oli oikeastaan koko kesä senkin jälkeen, kun koulun loppu, niin mä en sano. Mä lähdin sen pois täältä. Mut sit 2012 viime vuoden niin kun lopulla se muuttui tänne takaisin. Sitten niin tänne, kun mä olin ilman kämppistä. Sitten me alettiin just niin kuin olemaan enemmän ja ei enää ollut sitä niin kuin semmoista niin kuin taakkaa. Tai en mä sano, niin olisi missään vaiheessa mikään taakka ollut, mutta vähän semmoinen niin kuin meidän välillä semmoista, niin kuin, semmoista pahaa mieltä siitä, että me ollaan koettu niin iso asia, mikä on niin kuin viety vaan pois mieltä. Aika parantaa haavat. Niin. Ja sit meistä on niinku sekin niinku tääkin projekti on tuonut meitä niinku paljon lähemmäksi toisiimme taas, että meillä on ollut joku niinku syy miksi me tullaan taas yhteen, miksi me tehdään jotain yhdessä, koska silloin se oli vähän semmoista väkisin, että mitä me nyt tehdään, että sit tuntui vähän silleen, että välillä olisi loppunut puheaiheet ja tällaiset kesken. Mut nyt se on taas alkanut sujumaan. Ja siksi ainakin mua henkilökohtaisesti ahdistaa hirveästi se, että niinku tää joku juttu, hahmo, mikä ikinä se sit onkin, niin se on tulos nyt viemään sen pois meiltä. Niin hiljaahan oli alun perin se, joka meidät tutustutti tähän Urban Explorin käsitteeseen. Tai se ehkä vähän harrasti tällaisia juttuja, kun me ajateltiin jotain projektia, mikä me aloitettaisiin yhdessä, niin että se vaan, siis ei hiljaa se syy, miksi me aloitettiin tämä meidän projekti. Se vaan tuli jostain, muistu, mieleen. Nyt mä en tiedä sanoinko mä äsken, mutta tässä on siis hiljaa. Ja se näkyy ihan selvästi. Meillä on tässä, me otettiin tulosteita tuossa. Jos vertaa tuohon kuvaan, täällä. Ja sitten tää näkyy kyllä tosi huonosti tässä. Mut sit täällä seisi tämmönen hahmo, joka kans niinku... Niin siis se näkyi meidän edellisen reissun videoissa ja sit kun me alettiin kattoo näitä muitakin materiaaleja, et mitä vittuu, niin... Ja sitähän me tätä katsottiin, että tämä oli niinku siinä oudossa videossa, mikä meille tuli, mistä me ei muistettu yhtään mitään. Niin just sen takia niinku tämä häiritsi silloin vielä, mutta sitten kun tämä ympäristö, missä me oltiin, täällä oli niin paljon kaikkia tällaisia ihmisiä, että ihan hyvin se olisi voinut, koska ei kuitenkaan näkynyt niin sellaista teräväpiirtona tai mitään. Et ihan hyvin se voi olla ihan koko vaan, ihan mikä vaan. Mut sit kun se alkaa tulee silleen, että me ei nähdä edes siinä niin materiaalilla, kun me kuvataan sitä mitään, ei kuulla mitään. Mut silti se vaan niin kuin on siellä. Sit kun me katsotaan myöhemmin, niin se on siellä. Mä en oikeesti tajua. Mä en tiedä, onks joku voinut päästä niin kuin käsiksi manipuloimaan meidän materiaaleja ennen kuin mitä me... Mitä se niin kuin voi en olla tiedä, mahdollista? Mä en tiedä mitään enää. Mä en tajua. Sitten vaan kelaa, että mitä hittoa toi... Mikä hitto se on? Tai siis mitä tää kaikki edes on? Se ei voi olla hiljaa. Ei niin, me oltiin se hautajaisissa. Me tiedetään, että se kuoli. Miksi se näyttää? Siis
Se on niin kuin jokin, joka näyttää hiljalta. Onko se niin kuin sit, onko se oikee? Onko se joku hallusinaatio? Onko se joku niin kuin, mikä me ollaan nähty se aikaisemmin. Mm. Niin se ei ole silloin niin kuin näyttänyt hiljalta. Ollut hilja. Mm. Niin onko se ollut sit joku muu aikaisemmin? Tai onko se, mikä se niinku on? Onko se edes oikee vai onko se... Toi menee missä niin se, onko se ollut siellä, tapahtuuko se muutos siinä vaiheessa? En mä tiedä missä vaiheessa. Tai siis niinku, onko se vaan meidän päässä? Miksi me nähdään se vasta nyt? Miksei se ole ennen näyttänyt hiljaa, eikö me olla ennen vaan katsottu? Niin, vai onko se yhtäkkiä vaan ilmestynyt? Koska me ei nähty sitä siinä vaiheessa, kun me oltiin siellä paikan päällä. Ja mitä ne on aikaisemminkin ollut, niitä outoja hahmoja, niin ei ne ole ennen näyttänyt hiljalta. Vai onko siinä ollut vaan joku tämmönen juttu, että meillä on sitten tullut joku alintajun tämmönen juttu, että me jotenkin oletetaan, että se on hilja tai jokin. Tai sitten, mä en tiedä siis, mitä ne on, ne asiat, mitä me nähdään, että onks, tai mitä tulee sen meidän videolle, tai mitä siellä on. Missä vaiheessa ne edes tulee sinne? Niin. Onks ne fyysisesti siellä, missä me kuvataan, vai ilmestyykö ne vaan jotenkin siihen tallenteelle? Vai onks se niinku jotain sellaista, mikä niinku on vaan meidän pään sisällä? Koska kyllä niihin on niinku reagoinut silloin, kun ne on jotenkin siellä, mutta onko se niinku oikeasti fyysisesti, onko se siellä läsnä? Vai mitä ne niinku on? Onko ne jotain helvetin kummituksia, jotka siellä hilluu? Tässä vaiheessa alkaa väkisinkin kelaa kaikkea tollaista. Koska... Ja vittuu. Siis tos nyt on vaan, sille pitäisi löytyä joku tommonen selitys, jos se ei ole niinku semmonen niinku rationaalinen, oikeasti järkevä selitys. Niin sille kuitenkin pitäisi löytyä jotain pohjaa jostain. Jostain, mitä näitä on kaikki, on kaiken maailman outoa kirjallisuutta ja tällaista, mistä voisi siitä alkaa katsoa, jos siellä on jotain tällaisia vastaavia niin kuin asioita. Siis onhan näitä. Niin katsoa, että löytyisikö niistä edes jotain sellaisia yhtäläisyyksiä. Koska ei välttämättä löydy, ne voi olla kaikkea ihan puuhata. Mutta jos siellä on jotain, joko semmonen pieni langanpätkä. Pakko alkaa jotenkin selvittää, tai siis jotain. En mä pysty vaan sivuttaa tätä enää. Tää menee vähän liian niinku, siis se mikä se ikinä onkin, se hahmo, se olento, se jokin, se alkaa tulee vaan koko ajan lähemmäksi. Pitäisikö itse mennä lääkäriin tutkituttaa päänsä vai? Pitäisikö? Siinä on hyvät jonotukset. Kiitos. Tai se tuntuu, että jotenkin pitäisi alkaa nyt itse... Tämä kuulostaa just siltä, mitä ei pitäisi, mutta niin kuin tulee tulla vastaan. Jotenkin. Vaihtoehdot alkaa kirjaimellisesti käymään niin helvetin vähin, ettei ole mitään, mitä tässä voisi oikeasti tehdä. Kun oikeasti... Se ei ole enää niinku tervettä, meidän on pakko niinku saada siitä joku selko. Nyt meillä on kaikilla aika semmoinen yhteinen vahva mielipide siitä, että me lähdetään tätä selvittää. Ja alkaa niinku tätä lankakerää tässä niinku purkaa ja katsoa, mihin me sitten päädytään. Pakko vaan nyt niinku hyväksyä nämä tapahtumat sellaisina, kun ne nyt on. Koska ei tällä niinku odottelu ei enää auta meitä niinku missään. Ei mitään hajuri vielä, mitä me aletaan tekemään. Niin. Jotain meidän on kuitenkin pakko alkaa tekemään. Mutta toivottavasti tää nyt sit... Tää dokumentointi toimii meillekin jonkunlaisena niinku... muistiinpanon välineen. Niin. Koska tosiaan on käynyt ilmi, että ei oikein muisteta.